Me ollaan hullu kauppiaspariskunta Joonin kaupalta. Sun pakko kuvata sitä mahaa. Miks sä voi nostaa sitä niinku sinne ylemmäs? Me ollaan aivan fiiliksissä meidän uudesta TV-sarjasta, joka tulee TV-vitoselta ulos. Mulla on tässä nyt lautasella 43 lakupalaa ja näyttää vähän siltä, että metsi johtaa. Ja kun mä oon fiiliksissä, niin mä haluan aina arpoa jotakin kampetta. Ja näin mä jotain tehdä sitten joka viikko. Aina ennen kuin jakso tulee, niin lyö arvonta käyntiin. Ottakaa pari pipoa mukaan, ottakaa tuo kiinni ja viekää sille. Me arvotaan kastillinen reilun kaupan kahvia, jota löytyy 200 erilaista. Kato jaksosta, kuka voittaa Porokap-kisat. Lateksituppi, eli Lauri, Niko Saarinen, Sampo vai minä? Tiring! Ei muuta kuin kommentoi. Apu, onks toi nyt se? Tämä on kaasukosilla tämä. Joo. Mä keitin meille tämmöstä uutta kahvia. Laitoinko niitä uusia poroja tänne? Kahvin poroja.